zoomi. Ei voi olla näin vaikeaa. Pojat vähän peruutella. Mä olen vanha Vittu, kun saanut alusta heti. mikä osaa peruuttaa. Pojat on vaikea. Ei vittu. Me kävelle. Kävelen olisit jo perillä. Kysytin vielä sitä apua, niin saa. Viittikö? 3 kertaa toden sana. Ei voijaa. Ei se voi olla vittu nuo vaikea. Tuosta nyt olisi mennyt jo miljoona. Ei saa. Nyt kolisee vittu. Katso kun rytisee ristus. Nyt kaasupohjaa. Niin tum. Saa nähdä. Ei jumalauta. Pitääkö mun mennä peruuttaa kautta? Vittua se tuumaa sana. Se on monta kertaa ollut niin, että siitä on siellä vitu herää. Nyt näyttää, että se pääsee pian. Laajemmalla skaalalla näkyy. Perkele! Maira tulee junalla. Nyt vähän zoomailla. Katso pojat, nyt se onnistuu. On ovi kiinni ja taas. Jumalauta, vittu. On se nainen. Tilanne tsekkaus. Sitten taas peruutella. Satana. Nyt kolis. Ei jumalauta. Kai se vielä saada oma. Nyt täydet oikealle. Käännät. Nyt se taas päästä. Ei uskalla vaikka Ei niin, ei niin. Se on vittu väliä vaikka kuinka paljon. Ja vittu mä nauran, se ei kolise. Ei vittu voiko olla. Ei saisi nauraa. Jumalauta, nyt vetokoukusta palaja. Verran vielä takaa. Voittaja on löytynyt. Ja matka jatkuu. Seuraava lähtö. Tähän se vieläkin vähän vaiheessa. Ja vilkku. Ja matka jatkuu.